No niin, ruvetaanpa käymään raivassahan teränkäyttötekniikkaa läpi. Ja karkeasti teränkäyttötekniikat voidaan jakko kolmeen isompaan kategoriaan puun paksuuden mukaan. Jos on alta 2-senttisiä puita, niin niiden kuotaminen tapahtuu niittämällä. Ja silloin meidän ei siitä puun kuotumissuunnasta tarvitse välittää. Eli eestakaisin niittämällä, jalakoja hyväksi käyttämällä, me voidaan tehdä se kuotaminen. Ja puut kuottuu sinne, minnekä ne sattuu kuottaa. Sitten seuraava kategoria on tuommoisesta 2-6 senttiä, eli suurin piirtein tämän paksuisia puita, jotka on mahdollista kuottaa yhdeltä puolen sahoamalla. Ja me voidaan sen puun kuotumista ohjata teränkäyttötekniikalla eri terän puolilla ja kallistuksilla ilman, että meidän tarvii käyttää käsiä siinä kuotumisen ohjaamisessa. Sitten jos on paksumpia puita, jotka ei mää poikki yhdeltä puolen sahoamalla, niissä käytetään sitten niin sanottua eri tason sahausta. Siihen palataan myöhemmin. Ja nyt tämmöisen yhdeltä puolen kuajettavan puun kaatumissuunnan ohjaaminen tapahtuu seuraavasti. Eli meillä on 3 erilaista ohjausmahdollisuutta. Riippuu siitä, käytetäänkö me terän vasenta puolta, eli vetävätä puolta tai työntävätä puolta. Me voidaan määritellä, kuatuuko puu eteenpäin vai kuatuuko se taaksepäin. Ja puun kuatuminen perustuu aina tyveen liikuttamiseen. Ja nyt jos me käytetään terän vasenta puolta, niin tuo terän pyörimisliike siirtää tuota tyveä meitä kohti ja silloin puu kuotuu eteen. Jos me sahataan terän oikealla eli työntävällä puolella, silloin tuo terän pyörimisliike viepi tyveä eteenpäin ja puu kuotuu taakse. Ja jos ajattelette sitä raivaasta tilannetta, että missä meillä on eniten vapaata kuototilloa, niin sehän on siellä suunnassa, mistä me on justiinsa tultu, eli meidän selän takaa. Silloin ylivoimaisesti suuri osa sahaksista meidän pitäisi tehdä työntävällä terällä. Ja silloin helpottaa se, mikä aikaisemmin käytiin läpi, että tuo terä viettää meistä poispäin. Silloin se tyvi siirtyy helpommin tuonne eteenpäin ja latva tulloo tänne. Seuraava perusohjaustapa, jolla me määritellään, kuatuuko puu oikealle vai vasemmalle, on kallistus. Ja edelleen sama asia, jos kallistetaan terreen vasemmalle, puu lähtee menemään alamäkkeen ja silloin puu kuatuu oikein. Jos halutaan kuatua vasemmalle, kallistetaan terreen oikealle, tyvi mennöö tuonne ja puu kuotuu vasemmalle. 3. perusohjausta tapa on se, että me annetaan tältä lantiosta pikkuinen voimistava liike. Eli joko työnnetään tai vetästään. Ja tämä yleensä liittyy siihen, että tätä vetoliikettä me käytetään, kun me kuajetaan tuonne suhteelliseen etuviistoon. Ja tätä työntävätä liikettä, kun kuajetaan tähän lähelle takaviista. Ja tässä on yksinkertaistettuna ne perusohjaustavat, joilla voidaan hallita koko tämä 360 astetta, minnekä halutaan kuottaa. Ja katsotaanpa lyhyesti, miten se tapahtuu käytännössä. Seuraava puu tulee tänne oikealle.
kallistu toisinpäin. Nyt lähtee menemään vasemmalle etuviittoon. Nyt sähäsit terää vasemmalla puolella ja kallistut oikealle päin. Sitten lähtee tuolle. Edelleen vasemmalla puolella, mutta nyt kallistut toisinpäin ja pikkuinen vetoliitto. Sitten jos haluat vaattua suoraan eteenpäin, terää ei kallisteta ollenkaan ja vetästä. Eli niin kuin huomautta, niin yksinkertaisesti terää kallistelemalla eri puolia käyttämällä pienellä veto- tai työntöliikkeellä me voidaan hallita koko tämä kaatosuunta-alue ilman, että meidän tarvitsee kättä käsiä olla. Kuulostaa yksinkertaiselta, mutta vaatii jonkun verran harjoittelua. Ja ei kun harjoittelemaan. Se on moro.